Hyvää huomenta! Me ollaan tällä hetkellä Mount Fujilla, eli Japanin legendaarisimmalla vuorella ja maamerkillä. Me ajettiin tänne Fujinomiya 5. asemalle. Täällä on tämmönen parkkipaikka ja me aiotaan kiivetä tätä Fujinomiya-reittiä pitkin. Se on kaikista lyhin reitti, mitä tänne Fujille menee. Eli tänne menee siis 4 virallista eri reittiä. Tää ei ole vielä auennut tää reitti tälle kaudelle, mutta täällä on silti tosi paljon porukkaa, siis varmaan ainakin 100 autoa. Eli ihmiset kyllä kiipeää tätä täällä, vaikka tää on varsinaisesti vielä suljettu. Ja niin mekin aiotaan nyt tehdä. Kaikista suosituin reitti eli Fuji Yoshida se on jo avautunut. Me tehdään tää tämmöisenä päiväreissuna, eli ei olla missään vuoristomäkeissä yötä. Kello on nyt jotain 11. Lähdettiin tänä aamuna Tokiosta vuokra-autolla tänne ja en tiedä kauan tässä menee. Veikkaisin, että ehkä 8 tuntia. Meitä on siis täällä 4 hengen porukka. Ja kaikki muut meidän porukasta on ollut aikaisemmin täällä kiivennyt Mount Fujin, paitsi mä. Eli tää on nyt mulle eka kerta. Mä halusin vartavasten ottaa jonkun tämmösen reitin, mikä ei ole se kaikista turistisin, koska täällä on nyt aika ruuhkasta siellä Fuji Yoshida reitillä. Niin mä halusin kokeilla nyt ensimmäiseksi tällaista, mikä on vähän vähemmän kuljettu, mutta kyllä täällä näyttää aika. Täällä on tätä porukkaa siis. Joo, eli semmonen suunnitelma tänään. Tervetuloa mukaan! Tuolta lähtee semmonen varsinainen munkkien muinoin käyttämä reitti tänne Fujille, joka lähtee ihan tuolta merenrannasta, ja täältä meidän porukasta pari tyyppiä on sen kävellyt joskus. Ehkä mä vielä innostun. New 708. Viides asema. Eikö 7. asema? Me meni joku 40 minuuttia tuolta. 45 minuuttia tuolta parkkipaikalta. Not bad. Asema. On kyllä hienoa olla täällä. Siis mä oon kattonut tätä vuorta tuolta muilta vuorilta nyt vuoden. Joo, tähän mennessä se on ollut silleen, kun mä oon ollut jossain reissulla niin täällä lähettyvillä, mistä näkee hyvin Mount Fujin, niin se on ollut vähän niinku semmonen maamerkki, mitä mä aina katon, että niinku miltä se näyttää, mitäs pilviä siellä tällä kertaa on ympärillä. Mutta nyt mä oon täällä. Fujille kiipeäminen on ollut 1870-luvulle asti naisilta kielletty. Ja ensimmäinen nainen, joka kiipesi tänne 1830-luvulla, oli pukeutunut munkiksi. Niin se on mun esikuva. Alkaa jyrkkenee tää reitti. Ja pian ollaan siinä pisteessä, mikä nähtiin tuolta alhaalta. Sipsipussi on huomannut, että nyt ollaan korkealla. Tällä hetkellä korkeus on jotain 3250 metriä. Korkein
vuori, mille mä oon kiivennyt tähän mennessä, on Kitadake, joka on Japanin toisiksi korkein vuori. Se on tässä aika lähellä. Sieltä oli hyvät näkymät tänne, mutta nyt ollaan jo ylitetty senkin korkeus ja matkaa jatkuu. Tää jos joku on nyt sitä röytämistä. 9. asemalla ollaan. Nyt rupeaa tuntua, että ollaan korkealla täällä. Hengittäminen rupeaa olemaan pikkusen raskasta. Tai silleen, että hengästyy tosi nopeasti. Tässä lähdetään Fujin suurimman ihmeen. Kyllä. Täällä on vuorokauden auki oleva juoma-automaatti. Niitä ei ole edes Jossilan sirkuksessa. Täällä on kyllä näitä huipulle saakka ilmeisesti näitä juoma-automaatteja, mutta yöllä ne pistetään kiinni. Paitsi täällä. Eli kannattaa mennä Fujinomiya-reittiä. Nämä mökit on tällainen niin kuin auki, mutta mä uskon, että näihin ei pääse vielä yöksi. Että se varsinainen kausi aukeaa keskiviikkona, nyt on siis maanantai. Ei pääse vielä yöksi, mutta täällä on vessassa vahdit, että ihmiset maksaa 300 jeniä vessoista sun muuta. Ja täällä on kyllä hirveä touhuuminen käynnissä. Tässä näette nyt nämä koneet, millä tänne tuodaan tavaraa. Täällä on tämmösiä ihan teitä. Menee tänne ylös asti. Muitakin kuin siis näitä polkuja, niin niitä pitkin noi täällä ajelee. Aika monissa paikoissa, missä mä oon ollut, niin ne on tuotu helikopterilla. Mutta tää on kuitenkin ihan suht loiva tää matka tänne, eikä tässä ole puita tai mitään. Niin. Mökinpojat on niin urheilullisia, että ne tarvitsee oman tällaisen pikkukuljettimen. Ne kuljettaa tuosta 30 metriä. Huippu näkyy jo tuolla. Ei enää kauaa. Temppeli. Siitä voi lähteä Fujin postileima. Niin täältä pystyy lähettämään postikortti, mihin tulee leimaksi Mount Fuji. Ei ole vielä kausi alkanut, niin ei pysty lähettämään postikorttia. Mutta täällä me nyt ollaan. Huipullakin tietenkin löytyy juoma-auto. Eli nyt kun saavuttiin tänne huipulle, niin seuraavaksi etsitään joku mahdollisimman tuuleton paikka, missä mä pistän slangia pystyyn ja kokataan vähän ruokaa täällä. Toi viimeinen pätkä oli niin tuulinen kerta kaikkiaan. Siis mä meinasin kaatua niin monta kertaa ihan sillain. Ja sit kanssa tuli semmosia tuulenpuskia, mitkä heitti kiviä tai se pieniä hiekka myrskyjä meidän päälle. Niin, kello on nyt 3:30. Lähdettiin suurin piirtein tasan 4 tuntia sitten tuolta parkkipaikalta. En pistänyt kahvia nyt, koska täällä on niin tuulista, että tätä hiekkaa lentää joka paikkaan. Mä varmaan juon siitä ne päällisen, mikä ei ole hiekassa, mutta joo, eli siis vesi näyttää tältä. Joten jos mä keittäisin kahvin, niin siellä olisi varmaan hiekkaa. Mikäs oli tuulen tilanne? Ei ole mitään ongelmaa. Vaikuttaa hyvältä. Siis tässä kävi silleen, että meitä on siis 3 suomalaista ja 1 vietnamilainen täällä. Niin suomalaiset oli, että ei siellä mitään kylmää ole. Ei siellä ole kylmää, ei tarvitse talvivaatteita. Et siellä lämmin tuuli puhaltaa ja aurinko paistaa. Ja täällä on kyllä aika kylmä, täytyy myöntää. Säätiedotuksen mukaan joku 9 astetta tai jotain tämmöstä näin, mutta onneksi on takki ja hanskat. Mount Fujin huipulla 3776 metriä. Tää on korkein vuori, missä mä oon ikinä ollut. Aika hienoa. Ja siis täällä ei oo ketään muita. Me ollaan ihan yksin täällä huipulla. Mä oon nähnyt vaan kuvia siis Mount Fujin huipussa silleen, että se on ihan täynnä ihmisiä vaan katsomassa, mutta se on varmaan se auringonlaskun aika. Eikö
siis auringon nousu. Meillä on nyt tää auringon lasku. Aika hienoa. Ehditäänkään me takas ennen pimeätä? Tai halutaanko me takas ennen pimeätä? Eli tästä varsinaisesta kraaterista se on 6000 vuotta sitten purkautunut, mutta purkauksia voi olla siis sillä ihan tuolla kaupungissakin. Niin kuin tän Fujin purkauksia, semmosia pieniä. Kraateri ympäri, mutta tossa oli semmonen kohta, missä siis mä olisin oikeesti lentänyt tuulen mukana sinne kraateriin. Siis se oli semmonen kohta, missä noi pilvet vaan niinku ryöppys tosta sinne kraateriin sillai. Ihan niinku joku vesiputous. Abort mission ja mennäänkin takaisin. Mut ei se haittaa, tää on ihan mahtava paikka. Tuolla ylhäällä oli niin tuulista, että me ei sitten sen enempää siellä oltu. Ja niin on myös nyt matkalla takaisin. Me otettiin tää autotie tällä kertaa nyt alas, koska tää ei oo niin jyrkkä. Tää on vähän helpompi mennä alaspäin. Tää mutkittelee enemmän, mutta tää on vaan tämmöstä hiekkatietä. Tätä nyt sitten pari tuntia varmaan veikkaisin, niin ollaan takas autolla. Mä oon yllättynyt siitä, että siis mulla ei tullut mitään oireita tosta korkeudesta. Emme usko näitä kylttejä, me mennään tällä elämän kokemuksella. Jos täällä on, että älä kulje tästä, niin se ei pidä paikkaansa. Kyllä voit kulkea. Mutta älkää ottako mallia, jos olette ensimmäistä kertaa täällä. Meillä on kuitenkin siis 84 kertaa Mount Fujin kiivennyt jäsen tässä ryhmässä. Niin täytyy ehkä pidättää alas asti. Ei voi mitään. Suosittelen Fujin kiipeämistä off-season, tälleen pari päivää ennen, koska paljon vähemmän porukkaa veikkaisin, mutta kuitenkin reitti on ihan hyvässä kunnossa. Suosittelen myös kyllä tätä Fujinomia reittiä tällain yhdelle päivällä, ainakin mun mielestä oli ihan just sopiva, koska tää on just kaikista lyhin niistä. Ainoa mitä mä jäin vähän miettimään oli se, että täältä näkyy aika paljon vaan merimaisemaa, kun sit tuolta toiselta puolelta olisi nähnyt enemmän muita vuoria. Voi olla, että mun täytyy tulla vielä uudestaan tänne kiiveä tuolta toista puolta. Meidän suunnitelmassa oli myös se hyvä puoli, että tää on varmaan kaikista halvin tapa kiivetä Fuji, koska sitten jos tulis niin kuin yleensä ihmiset tulee noihin tupiin yöksi, niin ne on usein sillai 60 € yö. Ja sen lisäksi jos kiipeää tuolta Yamanasin kautta, niin pitää maksaa myös sellainen sisäänpääsymaksu vähän niinku 2000 jeniä. Varsinaista vaellusreittiä. Mut koko matkan meillä on ollut tää upea auringonlasku. Mä sanoin, että Fujinomia reitti on pikkusen huijausta. Se, että yli puoleen väliin pääsee autolla, niin se on hieman huijausta mun mielestäni. Mut se on hyvä, että tällainen päivä, yhdessäkin päivässä tää voi tehdä. Me ollaan saavuttu alas. Täällä rupeaa tulee sopivasti pimeä. Mount Fuji kiivetty. Oli ihan mahtavaa. Ilman siis minkäänlaisia ongelmia, paitsi se semikova tuuli siellä ylhäällä, mutta siitäkin selvittiin. Yksi asia, minkä tekisin toisin ensi kerralla, niin ottaisin mun
riisin mukaan semmosena, että mä oon jo laittanut sen veden sinne pussiin, niin että kun me ollaan ylhäällä, niin mä voin vaan syödä sen, koska nyt mun täytyy virittää trangia, keittää vettä. Siellä oli tosi kylmää ja tosi tuulista ja hiekka vaan lensi sinne mun kattilaan. Niin se ei ollut kauhean hyvä valinta ja täällä nämä muut tyypit oli tehnyt niin, että ne oli kotona jo laittanut sen veden sinne riisipussukkaan niin, että se on hautunut tässä koko matkan ja sitten ne pystyi syömään sen siellä heti. Niin suosittelen Mount Fujin kiipeämistä, koska onhan se nyt legendaarinen. Ja täytyy myöntää, että tää ei ollut mikään yksi mun rankimmista vaelluksista todellakaan, vaan varsinkin kun tuli täältä, mistä tää reitti on vähän lyhyempi, niin tää oli just sopiva. Mennään tekemään sen Vanstrogen sitten. No niin. Oliko se Vanstrogen nyt se merenpinnalta vai se kaikki neljä? Kaikki neljä. Joo. Eli tässä on myös se mahdollisuus, että kun täällä on 4 näitä reittejä, niin jotkut täällä saattaa harkita semmoista, että ne kävelee ne kaikki yhteen putkeen. Tervetuloa mukaan vaan kyllä. No, mielellään. Ensi Japanin reissulla. Mä oonkin itse asiassa suunnitellut tässä seuraavia reissuja ja ne tulee olemaan tosi jännittäviä ja hienoja, joten jos haluat nähdä niitä, niin tilaa kanava. Ja kiitos kun katsoit videon. Moikka!